Oppitunti 1. Liikeideoita. Hei Anna, olen työskennellyt uuden liikeidean parissa ja näen potentiaalin, että se voi todella lähteä liikkeelle. Se kuulostaa jännittävältä. Millaista yritystä ajattelet? Haluan perustaa pienen verkkokaupan, joka myy käsintehtyjä askartelutuotteita. Uskon, että ainutlaatuisille käsityötuotteille on kasvavat markkinat. Se on hieno idea. Käsintehdyillä esineillä on erityinen viehätys. Miten aiot hankkia materiaalit? Haluan tehdä yhteistyötä paikallisten käsityöläisten kanssa luodakseni erilaisia tuotteita. Se ei vain tue yhteisöä, vaan myös varmistaa laadun. Rakastan tätä lähestymistapaa. Paikallisten osaajien tukeminen voi todella resonoida asiakkaiden keskuudessa. Miten voitot jaettaisiin käsityöläisten kesken? Ehdotan oikeudenmukaista ja tasapuolista järjestelmää. Voisimme jakaa voitot materiaalikustannusten ja kunkin käsityöläisen tuotteidensa luomiseen käyttämän ajan perusteella. Se kuulostaa järkevältä. On tärkeää varmistaa, että jokainen kokee olevansa arvostettu ja että hän saa oikeudenmukaisen korvauksen työstään. Täsmälleen. Haluan edistää positiivista työsuhdetta kaikkien mukana olevien kanssa. Oletko miettinyt markkinointistrategioita? Kyllä. Sosiaalinen media voi olla tehokas työkalu. Voisimme esitellä käsityöläisten tarinoita ja askarteluprosessia houkutellaksemme potentiaalisia asiakkaita. Hieno pointti. Kulissien takana olevan sisällön jakaminen saa tuotteet tuntumaan henkilökohtaisemmilta ja koskettavammilta käsityöläisiin. Täysin. Ihmiset rakastavat nähdä vaivaa ja luovuutta, joka liittyy käsin tehtyihin tuotteisiin. Mihin alustoihin meidän pitäisi mielestäsi keskittyä? Instagram ja Facebook sopivat erinomaisesti visuaaliseen sisältöön. Voisimme myös harkita blogin perustamista jakaaksemme askarteluun liittyviä vinkkejä ja tarinoita. Blogi olisi ihana lisä. Se voi auttaa rakentamaan yhteisön brändin ympärille ja houkuttelemaan lisää kävijöitä myymälään. Täsmälleen. Lisäksi se voi parantaa sijoitustamme hakukoneissamme, jolloin ihmisten on helpompi löytää meidät verkosta. Se on fiksu strategia. Oletko miettinyt, miten hoidat kuljetuksen ja logistiikan? Kyllä, aion tehdä yhteistyötä luotettavan varustamon kanssa. Tarjoamme vaihtoehtoja tuotteiden seurantaan ja turvallisen pakkaamisen varmistamiseen. Se on välttämätöntä. Asiakkaat arvostavat toimituksen läpinäkyvyyttä ja luotettavuutta. Entä asiakaspalvelu? Hyvä asiakaspalvelu on tärkeää. Haluan, että asiakkaiden on helppo ottaa meihin yhteyttä, jos heillä on kysyttävää tai huolenaiheita, ja meidän tulee vastata nopeasti. Olen samaa mieltä. Luottamuksen rakentaminen asiakkaiden kanssa voi johtaa toistuvaan liiketoimintaan. Onko sinulla suunnitelma palautusten tai vaihtojen käsittelyyn? Kyllä, haluan tehdä palautuksista yksinkertaisia. Jos tuote on vaurioitunut tai ei kuvauksen mukainen, tarjoamme täyden hyvityksen tai vaihdon. Se on hyvää politiikkaa. Se osoittaa, että seisot tuotteidesi takana ja välität asiakastyytyväisyydestä. Täsmälleen. Uskon, että positiivisen kokemuksen luominen rohkaisee suusta suuhun suuntautuvia suosituksia, jotka ovat korvaamattomia kasvun kannalta. Oppitunti 2. Muotiloidet. Hei Anna, olen yrittänyt päivittää vaatekaappiani ja tarvitsen muotineuvojasi. Varma. Tykkään auttaa tyylivalinnoissa. Millaisia kappaleita etsit? Haluan monipuolisia esineitä, joita voin yhdistellä eri tilanteisiin. Se on hieno suunnitelma. Monipuoliset kappaleet voivat todella täydentää ilmettäsi. Onko sinulla mielessäsi erityisiä värejä?
Mielestäni neutraalit värit olisivat parhaita, kuten musta, valkoinen ja harmaa. Ne on helppo yhdistää muihin esineisiin. Täysin. Nämä värit ovat klassisia ja ajattomia. Oletko miettinyt tiettyjä vaatteita? Tarvitsen pari kivaa paitaa ja ehkä blazerin. Jotain, joka voidaan pukea ylös tai alas. Blazer on loistava valinta. Se voi välittömästi kohottaa rentoa asua. Mielestäni räätälöity musta blazeri olisi täydellinen sinulle. Se kuulostaa hyvältä. Haluan myös löytää mukavat, mutta tyylikkäät kengät. Onko ehdotuksia? Entä pari leipää? Ne ovat tyylikkäitä ja niitä voidaan käyttää sekä arki- että muodollisten asujen kanssa. Pidän siitä ajatuksesta. Pitäisikö minunkin hankkia lisätarvikkeita täydentääkseni ilmettäni? Ehdottomasti. Hieno kello tai yksinkertainen rannekoru voi lisätä ripauksen hienostuneisuutta. Entä hihna? Vyö olisi hyödyllinen. Tarvitsen jotain, joka sopii kenkiäni. Pitäisikö minun valita nahka vai kangas? Nahka olisi monipuolisempi ja kestävämpi. Se sopii hyvin niin pukeutuvien kuin rentoasujen kanssa. Hienoa. Etsin nahkavyötä, joka täydentää kenkiäni. Entä kappaleiden keöostaminen kylmempää säätä varten? Kevyt villapaita tai tyylikäs neuletakki voisi toimia hyvin. Ne sopivat täydellisesti kerrostukseen ja voivat lisätä tekstuuria asuusi. En ollut ajatellut sitä. Kaunis neuletakki kuulostaa mukavalta ja muodikkaalta. Täsmälleen. Voit käyttää sitä paidan tai jopa teepaidan päällä saadaksesi rentouttavan ilmeen. Onko sinulla suosikkikauppaa ostoksille? Yleensä teen ostoksia verkossa, mutta luulen, että myymälässä käynti auttaisi minua näkemään kappaleet henkilökohtaisesti. Se on fiksu liike. Asioiden kokeileminen voi auttaa sinua löytämään oikean istuvuuden ja tyylin. Lisäksi voit saada inspiraatiota erilaisista asuista. Olen samaa mieltä. Teen listan kaikesta, mitä tarvitsen ennen kuin lähden. Se auttaa minua pysymään keskittyneenä. Hyvä idea. Ostoksia tehdessä on helppo hämmentää. Aiotteko mennä tänä viikonloppuna? Kyllä, luulen, että lähden ulos lauantaina. Odotan innolla, mitä löydän. Oppitunti 3. Ryhmätyö kotona. Hei Anna, näitkö kuinka perheeni työskenteli yhdessä eilen? Ai oikeesti? Mitä tapahtui? Kävimme kaikki siivoamassa pihaa. Isäni sai haravan, kun taas äitini nappasi roskapussit. Se kuulostaa isolta tehtävältä. Auttoiko sinäkin? Täysin. Olin vastuussa lehtien poimimisesta ja pusseihin laittamisesta. Mukava. On hienoa, kun kaikki osallistuvat. Miltä tiimityöskentely tuntui? Tuntui palkitsevalta. Lopetimme paljon nopeammin kuin odotin. Se on mahtavaa. Oliko sinulla hauskaa siivouksen aikana? Kyllä. Teimme siitä pelin. Se, joka poimi eniten lehtiä, sai myöhemmin keksin. Se on näppärä idea. Voititko keksin? Minä tein. Poimiin melkein 50 lehteä. Siskoni oli kuitenkin lähellä. Kuulostaa kilpailukykyiseltä. Mitä vanhempasi ajattelivat pelistäsi? He rakastivat sitä.
He jopa liittyivät joukkoon yrittäen poimia enemmän lehtiä kuin me. Kuinka hauskaa! Juhlitko pihatyön jälkeen? Teimme sen. Meillä oli pieni piknik pihalla voileipien ja limonadin kera. Se on täydellinen tapa palkita itsesi. Kutsuitko ketään? Vain naapurimme. He liittyivät meihin, ja siitä tuli pieni kokoontuminen. Kuinka mukavaa! On hienoa yhdistää työ ja hauskanpito tuolla tavalla. Täsmälleen. Se sai siivoamisesta tuntumaan vähemmän työltä ja enemmän perhetapahtumalta. Rakastan sitä ideaa. Aiotteko tehdä sen uudelleen? Varmasti. Nyt kun tiedämme, kuinka hauskaa se voi olla, teimme siitä tavallisen asian. Oppitunti 4. Puun koristelu. Hei Anna, näitkö tämän vuoden joulukuusemme? En ole. Mitä teit koristellaksesi sen? Menimme todella ulos. Ripustimme valot puuhun ja laitoimme tähden sen latvaan. Se kuulostaa ihanalta. Minkä värisiä valoja käytit? Käytimme valkoisia ja värillisiä valoja. Se antaa puulle maagisen ilmeen. Lyön vetoa, että näyttää kauniilta. Käytitkö koristeita? Kyllä. Lisäsimme paljon koristeita, kuten kiiltäviä palloja ja käsin tehtyjä koristeita viime vuodelta. Nuo henkilökohtaiset kosketukset tekevät siitä erityisen. Auttoivatko kaikki sisustuksessa? Täysin. Koko perheeni liittyy mukaan. Se oli hauska yhdistämiskokemus. Se on hienoa. Soittiko musiikkia sisustaessasi? Kyllä, soitimme joululauluja. Se loi iloisen tunnelman työskennellessämme. Rakastan laulamista näiden kappaleiden mukana. Mikä on suosikkilaulusi? Pidän todella Jingle Bellsistä. Se on niin iloista ja juhlavaa. Se on klassikko. Oliko sinulla hauskoja hetkiä sisustaessasi? Varmasti. Pikkuveljeni sotki vahingossa valot ja teki jättimäisen solmun. Voi ei. Miten korjasit sen? Me kaikki nauroimme ja työskentelimme yhdessä selvittääksemme ne. Kesti jonkin aikaa, mutta se oli sen arvoista. Ryhmätyö tekee kaikesta helpompaa. Oliko sinulla suosikkikoristeita? Kyllä. Minulla on pieni lumiukko, jonka tein koulussa. Se muistuttaa minua lapsuudestani. Se on niin söpöä. Onko perheelläsi erityisiä perinteitä sisustamisessa? Meillä on. Joka vuosi kirjoitamme joulupukille kirjeen ja ripustamme sen puuhun. Mikä upea perinne. Vastaako joulupukki koskaan? Hän tekee. Yleensä löydämme puun alta pienen lahjan, jossa on hänen viestinsä. Oppitunti 5. Yllätysjuhlien suunnittelu. Hei Anna, oletko miettinyt Sarahin yllätyspileitä? Minulla on. Se kuulostaa jännittävältä. Mitä sinulla on mielessä? Ajattelin, että voisimme saada sen kotonani. Se on tarpeeksi tilava kaikille. Se kuulostaa hyvältä. Mitä päivämäärää suunnittelet? Tavoittelen ensi lauantaina. Toimiiko se sinulle? Ensi lauantai on täydellinen.
Pitäisikö meidän alkaa tehdä vieraslistaa? Ehdottomasti. Meidän pitäisi kutsua hänen lähimmät ystävänsä ja perheensä. Hieno idea. Voin ajatella jo muutamia ihmisiä. Pitäisikö meidän jakaa tehtävät? Kyllä se olisi tehokasta. Voin hoitaa koristeet. Mahtava. Minä hoidan sitten ruuat ja juomat. Entä kakku? Voin tilata kakun siitä leipomosta, jota rakastamme. Heillä on paras suklaakakku. Täydellinen. Pitäisikö meidän myös suunnitella pelejä tai aktiviteetteja? Täysin. Voimme järjestää hauskoja pelejä, jotta kaikki viihdyttävät. Kuulostaa hauskalta. Entäpä tohtori Viapeli Sarahista? Se on upea idea. Voin luoda kysymyksiä ja isännöidä niitä. Samaa mieltä. Luon päivälle aikajanan, jotta kaikki sujuu hyvin. Hyvää pohdintaa. Mihin aikaan meidän pitäisi pyytää kaikkia saapumaan? Oletetaan vaikka kello 17. Tämä antaa meille aikaa laittaa kaikki valmiiksi etukäteen. Hienoa. Meidän pitäisi myös luoda ryhmäkeskustelu pitääksemme kaikki ajan tasalla. Kyllä. Näin voimme helposti kommunikoida ja jakaa ideoita. Lähetän kutsut tänä iltana. Mitä meidän pitäisi sanoa viestissä? Pidetään se yksinkertaisena ja salaperäisenä. Jotain sellaista kuin, ei liity meihin erityiseen juhlaan. Kuulostaa hyvältä. Olen todella innoissani tästä. Saara on niin yllättynyt. Oppitunti 6. Ymmärryksen lisääminen. Hei Anna, luin kuinka jakautuneelta maailmamme tuntuu tällä hetkellä. Kyllä se huolestuttaa. Ihmisten keskuudessa näyttää olevan niin paljon vihaa. Täsmälleen. On surullista nähdä yhteisöt täynnä konflikteja ja väärinkäsityksiä. Olen samaa mieltä. Mutta uskon, että voimme pyrkiä edistämään ystävällisyyttä ja yhtenäisyyttä. Se on hieno ajattelutapa. Mitä voisimme mielestäsi tehdä auttaaksemme? Voisimme aloittaa järjestämällä yhteisöllisiä tapahtumia, jotka kannustavat vuoropuheluun. Rakastan sitä ideaa. Millaisia tapahtumia sinulla on mielessä? Ehkä keikka, jossa jokainen voi tuoda ruokaa omasta kulttuuristaan. Se olisi herkullista. Ruoka tuo aina ihmiset yhteen. Kyllä. Voisimme sisällyttää myös toimintaa, joka edistää ryhmätyötä ja yhteistyötä. Entä yhteistyötä vaativat pelit, kuten metsästys? Täydellinen. Se olisi hauska tapa ihmisille olla vuorovaikutuksessa ja oppia toisistaan. Ja voisimme kutsua paikallisia johtajia puhumaan yhtenäisyyden tärkeydestä. Se on hieno idea. Se innostaisi muitakin toimiin. Pitäisikö meidän mielestäsi sisällyttää konfliktien ratkaisuun liittyviä työpajoja? Täysin. On välttämätöntä opettaa ihmisiä ratkaisemaan erimielisyydet rauhanomaisesti. Olen samaa mieltä. Kyse on erilaisten näkökulmien ymmärtämisestä. Oikein. Emme voi unohtaa, että jokaisella on oma tarinansa ja kokemuksensa. Täsmälleen. Jos kuuntelemme, voimme löytää yhteisen sävelen. Se on niin totta.
Kyse on yhteyksien rakentamisesta ja empatian edistämisestä. Voisimme jopa luoda seinämaalauksen, jossa jokainen tuo mukanaan taideteoksen. Rakastan sitä. Se symboloisi yhteistä pyrkimystämme harmoniaan. Kyllä. Taiteella on voimakas tapa ilmaista tunteita ja kuroa umpeen. Oppitunti 7. Juhlava kosketuksia. Hei Anna, oletko jo miettinyt joulukoristeita? Täysin. Katselin juuri netistä kauniita koristeita. Entä sinä? Ajattelen luoda viihtyisän tunnelman. Seppele etuoveen on pakollinen. Se kuulostaa ihanalta. Onko sinulla jotain erityistä suunnittelua seppeleelle? Haluan jotain, jossa yhdistyvät käpyjä ja punaisia marjoja. Se antaa lämpimän, juhlallisen tunnelman. Rakastan sitä ideaa. Oletko harkinnut nauhan lisäämistä? Iso jousi voisi todella parantaa sitä. Kyllä, punainen satiininauha olisi täydellinen. Se lisää eleganssia ja väriä vihreää vasten. Täsmälleen. Ja entä valot? Valonauhat voivat todella kirkastaa sisäänkäyntiä. Hieno ehdotus. Ajattelin valkoisia valoja, ne luovat maagisen tunnelman. Valkoiset valot ovat klassisia. Voit myös käyttää joitain, jotka kiiltävät saadaksesi hieman kiiltoa. Tukkuvat valot olisivat lumoavia. Voisin jopa kääriä ne kaiteen ympärille. Oi, se näyttäisi upealta. Älä unohda tasapainottaa koristeita myös puussa. Oikein. Haluan yhdistää eri kokoja ja värejä dynaamisemman ilmeen saamiseksi. Se on fiksua. Se luo syvyyttä. Oletko miettinyt käsin tehtyjä koristeita? Minulla on. Ne lisäävät persoonallisuutta. Aion tehdä perheeni kanssa viikonloppuna. Mikä hauska idea. Voit käyttää esimerkiksi kuivattuja appelsiineja tai kanelitankoja. Täsmälleen. Ne tuoksuvat hämmästyttävältä ja näyttävät myös kauniilta. Entä puusi? Ajattelen maalaismaista teemaa puisilla koristeilla ja luonnon elementeillä. Rustiikki kuulostaa hurmaavalta. Se on loistava tapa olla yhteydessä luontoon loman aikana. Kyllä, ja voisin lisätä keijuvaloja antaakseni sille lämpimän hehkun. Keijuvalot ovat täydellinen valinta. Ne luovat niin kodikkaan tunnelman iltaisin. Täysin. Meidän pitäisi suunnitella yhdessä sisustuspäivä. Se olisi niin hauskaa. Haluaisin sen. Voimme jakaa ideoita ja nauttia lomaherkuista työskennellessämme. Oppitunti 8. Harrastusten löytäminen. Hei Anna, oletko viime aikoina ajatellut uuden harrastuksen hankkimista? Itse asiassa, kyllä. Olen harkinnut keramiikan aloittamista. Näyttää niin rentouttavalta. Keramiikka kuulostaa ihanalta. Se on loistava tapa ilmaista luovuutta. Mikä sinua siinä houkuttelee? Pidän ajatuksesta muokata savesta jotain kaunista. Lisäksi se on terapeuttista. Ehdottomasti. Käsillä työskenteleminen voi olla erittäin tyydyttävää. Oletko kokeillut mitään luokkia? Ei vielä, mutta jotkut paikalliset studiot tarjoavat aloittelijatunteja. Voisin ilmoittautua. Se on hieno suunnitelma.
Ryhmässä oppiminen voi olla myös hauskaa. Tapaat uusia ihmisiä. Täsmälleen. Se on täydellinen tilaisuus olla yhteydessä muihin, joilla on samanlaiset kiinnostuksen kohteet. Harrastuksista puheen ollen, aloin äskettäin opetella kitaraa. Se on haastavaa, mutta jännittävää. Kitara on niin monipuolinen soitin. Miksi valitsit sen? Olen aina rakastanut musiikkia ja halusin soittaa suosikkikappaleitani. Tuntuu palkitsevalta. Se on inspiroivaa. Harjoitteletko joka päivä? Yritän, vaikka se olisi vain puoli tuntia. Johdonmukaisuus tekee eron. Täysin. Luin, että säännöllinen harjoittelu auttaa rakentamaan lihasmuistia. Täsmälleen. Olen huomannut parannuksia, mikä motivoi minua jatkamaan. Oletko ajatellut esiintyä muiden edessä? Vähän. Saatan jonain päivänä liittyä avoimeen mikrofoniin. Se voi olla hauska haaste. Se kuulostaa jännittävältä. Se on myös loistava tapa rakentaa itseluottamusta. Varmasti. Entä sinä? Onko sinulla suunnitelmia esitellä keramiikkaasi? Haluaisin. Ehkä voisin pitää kotona pienen näyttelyn ystäville ja perheelle. Se on upea idea. Olisi hauskaa jakaa luomuksesi heidän kanssaan. Kyllä. Ja kuka tietää, se saattaa innostaa muitakin tutkimaan luovia puoliaan. Täsmälleen. Harrastusten jakaminen voi herättää muissa kiinnostuksen kokeilla jotain uutta. Oppitunti 9. Muistojen galleria. Hei Anna, olen innoissani uudesta aloittamastani projektista, galleriaseinän luomisesta kotiin. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Millaisia kuvia aiot käyttää? Haluan sisällyttää mukaan sekoituksen perhekuvia ja joitain matkakuvia. Se kertoo tarinamme. Se on hieno idea. Persoonallinen kosketus saa tilan tuntumaan kutsuvammalta. Täsmälleen. Ajattelen käyttää erilaisia kehystyylejä hahmon lisäämiseen. Kehysten sekoittaminen voi todella parantaa visuaalista vetovoimaa. Onko sinulla värimaailma mielessä? Harkitsen kehyksiin neutraaleja värejä, kuten valkoista ja puun sävyjä, jotta se pysyisi yhtenäisenä. Se kuulostaa hienostuneelta. Oletko miettinyt kuvien järjestystä? Haluan tehdä kollaasin, jossa on joitain suurempia kuvia painopisteinä. Kollaasi on hauska tapa esitellä erilaisia hetkiä. Miten aiot valita valokuvat? Aion valita valokuvia, jotka herättävät onnellisia muistoja, perhejuhlia ja lomia. Ne ovat täydellisiä valintoja. On aina mukava muistella iloisia hetkiä. Kyllä. Haluan myös lisätä joitain lainauksia tai taideteoksia tilojen täyttämiseksi. Se on upea idea. Inspiroivat lainaukset voivat lisätä seinään syvyyttä ja merkitystä. Täsmälleen. Se aloittaa keskustelun vieraiden käydessä. Vieraista puheen ollen, oletko harkinnut, miten järjestät valokuvat? Ajattelen aloittaa keskeltä ja työskennellä ulospäin. Se luo tasapainoisen ilmeen. Tuossa on järkeä. Voit jopa asettaa kaiken ensin lattialle nähdäksesi sen. Hieno ehdotus. Kokeilen sitä ennen kuin sitoudun seinään.
Äläkä unohda käyttää erikokoisia kuvia monipuolisuuden vuoksi. Totta. Lisään sekä pysty- että vaakasuunnat kiinnostuksen vuoksi. En malta odottaa valmistuvan seinän näkemistä. Se on kaunis esitys perheestäsi. Kiitos, Anna. Toivottavasti se tuo lämpöä ja iloa asuintilaan. Oppitunti 10. Eurooppaan tutustuminen. Hei Anna, olen ajatellut tutkia Eurooppaa. On niin paljon nähtävää. Mistä minun pitäisi mielestäsi aloittaa? Se on jännittävää. Se riippuu todella kiinnostuksen kohteistasi. Pidätkö enemmän historiasta, taiteesta, luonnosta tai ruuasta? Rakastan historiaa ja arkkitehtuuria. Mielestäni olisi kiehtovaa aloittaa kaupungeista, joilla on rikas historia. Siinä tapauksessa saatat haluta vierailla Roomassa. Muinaiset rauniot ja arkkitehtuuri ovat henkeä salpaavia. Kolosseum on pakko nähdä. Rooma kuulostaa täydelliseltä. Olen aina halunnut nähdä Kolosseumin. Mitä muuta minun pitäisi tarkistaa siellä ollessani? Kolosseumin lisäksi Forum Romanum ja Pantheon ovat uskomattomia. Äläkä unohda Vatikaania, Pietarin kirkko on upea. Vau, kuulostaapa täytelaiselta matkasuunnitelmalta. Tykkään myös kokeilla paikallista ruokaa. Onko ruokasuosituksia Roomassa? Italialainen ruoka on hämmästyttävää. Sinun täytyy kokeilla aitoja pastaruokia, kuten carbonara tai cacio e pepe. Ja gelato on pakollinen jälkiruuaksi. Se kuulostaa herkulliselta. En malta odottaa, että pääsen maistamaan aitoa. Minne minun pitäisi mennä seuraavaksi Rooman jälkeen? Jos olet edelleen kiinnostunut historiasta, harkitse Ateenan vierailua. Akropolis on merkittävä paikka, ja sen historia on kiehtovaa. Ateena olisi loistava lisä. Olen aina halunnut oppia lisää antiikin Kreikasta. Mitä ainutlaatuista Akropoliksessa on? Akropolis on muinaisten rakennusten kompleksi, mukaan lukien Parthenon, joka on omistettu jumalatar Athenalle. Se tarjoaa myös upeat näkymät kaupunkiin. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Pidän paikoista, joilla on historiallinen merkitys. Mitä kaupunkia suosittelette Ateenan jälkeen? Jos olet kiinnostunut taiteesta, sinun kannattaa käydä Pariisissa. Louvre-museossa on joitain maailman kuuluisimpia taideteoksia. Haluaisin nähdä Mona Lisan. Olen kuullut, että Louvre on valtava. Kuinka kauan minun pitäisi suunnitella viettävän siellä? Se on valtava, joten ainakin kokonainen päivä, ellei enemmän. Voit myös tutustua muihin alueisiin, kuten Montmartreen, jossa on viehättävä tunnelma. Otan sen varmasti mukaan. Nautin vaeltamisesta taiteellisissa lähiöissä. Entä luonto? Onko suosituksia siihen? Jos rakastat luontoa, Sveitsin alpeilla vierailu on pakollinen. Maisemat ovat henkeä salpaavat, ja vaellusreittejä on runsaasti. Vaellus alpeilla kuulostaa seikkailulta. Olen aina halunnut kokea vuorten kauneuden. Onko erityisiä polkuja harkittava? Zermattin ympärillä olevat polut ovat upeita, varsinkin ne, jotka tarjoavat näkymät Matterhornille. Se on upea huippu. Se kuulostaa uskomattomalta. Lisään sen ehdottomasti listalleni. Kaiken tämän tutkimisen jälkeen tarvitsen tauon. Onko ehdotuksia rentoutumiseen? Saatat nauttia kylpyläkaupungista, kuten Baden-Badenista Saksassa. Se tunnetaan lämpökylpylöistään ja wellnesshoidoistaan.
Se kuulostaa täydelliseltä rentoutumiseen. Arvostan kaikkia ehdotuksiasi. Euroopalla on niin paljon tarjottavaa. En malta odottaa, että pääsen suunnittelemaan matkaani. Oppitunti 11. Unohtumattomia kokemuksia. Hei Anna, muistelin viimeistä lomaani, ja se oli todella unohtumaton. Se kuulostaa jännittävältä. Mikä teki siitä niin mieleenpainuvan sinulle? Menin syrjäiselle saarelle, ja maisemat olivat henkeä salpaavat. Vaellusin pitkin kallioita ja löysin piilotettuja rantoja. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Piilotetut rannat ovat kuin pieniä aarteita. Oliko sinulla erityisiä hetkiä ollessasi siellä? Ehdottomasti. Eräänä iltana katselin auringonlaskua kalliolta. Taivas muuttui eloisiksi oranssin ja vaaleanpunaisen sävyyksi. Se tuntui maagiselta. Voin kuvitella sen. Auringonlaskut ovat niin kauniita, varsinkin rauhallisissa paikoissa. Sen on täytynyt olla rauhallinen hetki. Se oli. Tapasin myös paikallisia, jotka esittelivät minulle ympärilläni. He jakoivat tarinoita saaren historiasta ja kulttuurista, mikä oli kiehtovaa. Se kuulostaa hyvältä tavalta yhdistää paikkaan. Oletko kokeillut paikallista ruokaa siellä ollessasi? Kyllä. Kokeilin tuoreita mereneläviä, jotka saatiin sinä päivänä. Siellä oli ruokalaji nimeltä ceviche, joka oli uskomattoman herkullinen. Onko sinulla koskaan ollut sitä? Minulla on. Ceviche on virkistävä, varsinkin kuumana päivänä. Rakastan sitä, kuinka sitrushedelmien maut tuovat esiin kalan maun. Täsmälleen. Se on niin eloisa ruokalaji. Ruuasta puheen ollen, onko sinulla unohtumattomia ruokailuelämyksiä? Kyllä. Ruokasin kerran kattoravintolassa vilkkaassa kaupungissa. Näkymä horisonttiin nauttien herkullista ateriaa oli unohtumaton. Se kuulostaa upealta. Näköalalla syöminen voi tehdä kokemuksesta paljon erikoisemman. Mitä tilasit? Minulla oli gourmetpastaruoka, ja se oli uskomatonta. Makuyhdistelmä oli täydellinen. Lisäksi tunnelma oli niin eloisa. Kuulostaa ihanalta. Pidän siitä, että ateria sisältää mahtavan tunnelman. Se parantaa kokonaiskokemusta. Täysin. Paikan energia voi todella kohottaa ruokailukokemustasi. Oletko koskaan syönyt ateriaa, joka erottui sinusta? Kyllä, minulla oli perinteinen illallinen pienessä kylässä matkojeni aikana. Perhe valmisti ruoan aivan edessämme, ja se tuntui hyvin henkilökohtaiselta. Kuinka erikoista. Aterian jakaminen paikallisten kanssa voi olla ainutlaatuinen kokemus. Mitä he tekivät? He tekivät runsaan muhennoksen paikallisista vihanneksista ja mausteista. Se oli lohdullista, ja minusta tuntui, että olin osa heidän perhettään illan ajan. Se on kaunista. Ruualla on tapa tuoda ihmiset yhteen. Se luo yhteyksiä ja muistoja. Varmasti. Yhteyksistä puheen ollen, solmitko pysyviä ystävyyssuhteita matkoillasi? Kyllä, tapasin ryhmän matkustajia, joista tuli ystäviä. Tutkimme yhdessä ja jaoimme tarinoita elämästämme. Pidämme edelleen yhteyttä. Se on upeaa. On hämmästyttävää, kuinka matkustaminen voi luoda siteitä. Olen myös pitänyt yhteyttä muutamiin ihmisiin, joita tapasin seikkailuillani.